Mutsi, mitäs teet? Voinko mäkin tehdä tota? Kyllä säkin voit tehdä tätä, mut mä eka näytän sulle. Haluan tehdä tätä, tää näyttää niin kivalta. Joo, kyllä sä voit tehdä tätä, ihana kaapokullita. Voit sä mennä pois, niin mä teen kaikki sun puolesta, pleaden. Koska, en mä tiedä, voit sä mennä please pois? Mitä sä kuule teet huoneessa vai yksi? Mä teen meille joulukortit. Kato näitä, ne on aika hienoja. Kiva, onks yksi niistä mulle? Joo. Oikeasti et sanoit molempia, koska ne on mulle. Joo, sama. Mä haluun ton toisen sitten mun kokoelmaan. Anna nyt. Voit sä antaa sen vitsin kortin? Ja nyt sitten syöt ne kaikki. Kyllä mä syön nää. Tää on niin hyvä jotenkin kuin aikaisemmin.